on ihan super ääniä. Ei se nyt niin kamala voi olla. No ei niin. Ai muka ei voi olla. Hän on ihan kamara. Hän ei edes enää moikkaa minua. No varmaan sen takia, koska olet tehnyt hänelle ilkeitä tekoja. No, ei ne minun syytä ole, vaan hänen. Hänkin on ollut niin ilkeä. No mitä sinä muka tekisit hänen eteen? Ottaisin sinun myrkkysi. Et! Mä otan sun laukkusi ja otan ne myrkyt. Mulla on sun laukku. No selvä. Mutta sanot, että se on sitten myrkkyä. Okei. No joo. Mä kaivan ne nyt täällä. Tässähän on. Minähän löysin ne. Mitäköhän minä niistä ottaisin? Tuon sinisen. Tule siellä ulos. Tämä pussi on ihan... Yes. Mutta se on mun harvinaisin. Ja myöskin se on pahin. Yes. Mä otan sen, kun mä otan. Et sitten tuhlaa sitä kokonaan. No joo. Soittakaa nyt silleen, että mä oon valmiina tapaamiseen. Ja tänään. Okei, rauhoitu. Mä etin mun kännykän täältä. Tukkulta. Jop. Huomenta. Ja moi. Sopisiko teille, jos niin kun Hana tulisi teille kylään? Niin kun hän haluaisi nähdä kärkin pitkästä aikaa. Joo. Sopisiko tänään? Joo, kyllä. Joo. Hänellä on hänelle hieno lahja. Joo, kyllä. Hei. Heille sopii. Loistavaa. Mennään kertomaan lapselle. Heille sopii tänään. Ja saanko lähteä sitten 2 minuuttia sitten? Selvä. Lähde sitten silloin. Joo. 10 minuuttia sitten. Tuuta, lähdet sitten 10 minuuttia sitten. Selvä. Hyvä ajatus. Joo. Minä menen... No, joo. Lähdet 10 minuutin päästä. Joo, tajusin jo. Siis, mitä? Tuleeko Hana meille? Kyllä, hän tulee meille. Ja hän tulee noin 10 minuutin päästä. Ja kun täällä on näin pimeä, joten saatte mennä leikkimään käytävällä. Mitä? Kyllä. Hän tulee 10 minuutin päästä, saada hänet käytävällä. Meidän pitää nyt lähteä. Niin pitää. Joten vihdy. Eikä. Mun pitää jäädä odottaa sitä niin iteiseen. Mä oon muuten hiuan noita. Moi Candy. No mitä? Mun rusetti. Mitä? Et koske mun rusetteen ainakaan. Ai anteeksi. Muistat varmaan viime kerran. Ajattelin tuoda sinulle tämän. Mikä tämä on? Se on candy, eli karkki. Eli sinä. Mitä? Se on karkki. Okei. Näkyykö tossa muka mun tulevaisuus? Mä en ihan tajua. Mä en kyllä ainakaan syö sitä. Ainakaan nyt. Syö se, niin sä saat anteeksi ihan just mitä mä teen. Okei, mä en halua, että mut murhataan. Ai anteeksi. Joo, ei mitään, syö nyt se. Tuntuu jotenkin, että se jotenkin houkuttelisi. Okei, mä syön sen. Jes, se toimi, hän nukahti. Ja mä vien tän ruseteen. Kyllä on kuitenkin kestänyt vasta vaan 10 minuuttia. Joten kun hän oli juuri lähdössä, niin hänen
vanhemmat tulivat juuri hakemaan häntä. Miksi sinä käytit sitä? Anteeksi, tämä rusetti sai jäädä hänelle. Ja tuo saa olla sinun. Mutta nyt häivytään. Otan tämän mukaan ja häivytään. Tulkaa nyt! Okei. Sitten kun Candyin vanhemmat olivat huomanneet, että hän oli pyörtynyt ja hänelle oltiin tarjottu puolikkaaksi myrkkyä, he soittivat omaishoitotalon poliiseille ja lääkäreille. Minut tuli tärkeä kutsu. Minun pitää lähteä. Miksi? Koska tuolla on tyttö, joka on vaarassa. Olen poliisi, tämän hoitolan poliisi, ja nyt minun pitää häipyä. No selvä. Mistä tämä syyllinen on? En mä tiedä. Varmaan se on tuo tyyppi tuolla. Tuo Hana. Hana. Voi ei. Kuule, olet melkein pidätetty. En tarkoittanut. Hyvästi kuulta. En mä enää ikinä halua, että käytät myrkkyä. Emme niin. Tämä saa olla viimeinen kerta. Joudut ehkä vankilaan. Sinä olet varmaan rikollinen. Olet rikollinen. Meidän pitää hoitaa tämä uhri äkkiä. Minä olen tämän hoitajan, tämän hoitajan sairaalta, joka on nyt täällä, joten minä voin hoitaa hänet. Selvä. Minä hoidan tuon vetturin. Juuri kun Hana oltiin viemässä vankilaan, niin Candy heräsi ja sanoi vielä viimeiset sanat Hanalle, mutta tämä melkein muutti kaiken. Joudut vankilaan. Nyt tule. Hana. Lopettakaa. Hana on kaverini. Ja minä tarvitsen vielä hänen tukea. Sinun olisi pitänyt jäädä sinne tuolilla makaamaan. Hana, älkää viekö sitä vankilaan. Jättäkää se puoleni. Hänhän ahhajotti tämän kaiken. Se on totta. Me olemme ystäviä. Silloin kun tulit, niin olit ilkeä minulle. Tai no kun minä tulin. Minkä takia olit sellainen? Luulin, että viit kaiken huomioon. Luulin, että olit suosittu. Luulin, että viit minun suosiona tahtoni. Ja minun mielestäni luulit, että olit ilkeä. Minä luulin, että tapat minut. Niin tässä melkein käykin, mutta olen vieläkin elossa. Se on hyvä uutinen. Ollaan ystäviä. Ei enää mietiä ensiä. Ei niin. Mutta tämä ei voi olla mahdollista. Tämän Hanan pitää mennä nyt ja juuri vankilaan ennen kuin täällä sattuu vielä kaiken näköistä. Ei. Olemme hyviä ystäviä. Emme enää ikinä halua poistaa sitä. Emme niin. Ne jatkoivat sitten hyvän ystävyyden jatkoa. Ja tässä näemme vähän heidän intoa. Se oli pikkasen hullua. Poliisi! Hei, minä olen tämä paikan poliisi. Huone sekasin! Ups, ei pitää lähteä. Kotiin!
Nyt ainakin huonoska. Kiitos kun katsoit tämän videon. Tai no sarjan. Toivottavasti pidit. Tää oli tämmönen sarja. Joo. Tilaa kanava. Tai et tilaa. Jos haluat vielä tämmötteitä vähän jos tykkäät tästä sarjasta, niin laita ylöspekku. Ja jos tykkää, laita alaspekku. Mutta tämä oli nyt tässä. Kiitos kun katsoit ja moikka moi!